Meitähän vastaan tuli välibossi vähän aikaisempaa vaiheessa. Todellakin toivon, että tämä nyt pikkusen antaisi mulle armoa tämä leveli, koska edellinen ei todellakaan antaa. Siitä ei vielä mitään hirveemmän vaikeeta. Siitä. No niin, sieltähän ne tulevatkin jo ne ihanat laserit. Kissa maukuu taas. Mikä ihme munajuna sieltä tulee? Stop it! Oi, me no like. No on käteviä noin niin kortit, tai tommoset niin neljät, jotka ne ampuu. Mun mielestä noi on jotenkin helpompi väistää. Niillä on semmonen selvemmät patterit yleensä, niinku siinä niin. Niin Imperishable Knightissa se Raymond Spellcardit oli suureksi osaksi tämmösiä, että se ampuu tommosia kortteja meitä kohtaan. Mun mielestä noi on niin kaikilla tavoilla mukavampia väistää. Sitten kohta varmaan tulee bossi, tää kenttä alkaa olla pitkällä. Okei, nyt tuli tommonen tankimpi feiri. Noin. Yksi tommonen vielä me saadaan uusi sisäsi. Se onkin ensimmäinen Satori, joka me nyt tavataan tämän Let's Playn aikana. Niin, ja toi lukee meidän ajatuksia. Jos ei se äsken jo käynyt ilmi. Toivottavasti tää bossi osaisi olla pikkusen mennä helpolla mua kohtaan, että mä voisin päästä seuraavaan kenttään. Olisiko liikaa pyydetty?
There's no way you can win. There's no way you can win. We'll see about that. Nyt on siis aika vetää huoraa turpaan. You dumb bitch. No niin, katso taas. Noin. Siitä lähtee ensimmäinen sitten lisäri. Kiitos. Noin. Mihin mä mukaan osuin äsken? En tasan osunut. Ah, siinä on tollanen ihmattava. Ah. No niin, katsotaan kuka kenellä mukaan ei ole mahdollisuutta voittaa ja ketä. So bring it, bitch. Come at me. Sulla on rumaa naama. Joten mäpäs kuorin sen sun irti siin! Irti sun päästä! Oi, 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 se menee lähellä. Ahaa, toi on niin helppo huijata tuota ton spellcardia. Kuka nyt lukee ja kenen ajatuksia? Mä kikkaan sun voi persi! Ei saisi ruveta liian kukoksi, muuten käy noin. No mutta, Satori, you're going down!
sen kanssa useinkin tapana syöksyä tuntemattomiin pimeisiin reikiin. Safakt. Vitos leveliä.